Joo, kiitos. Ja tosiaan Juha ja CSL:ltä tästä, voisi sanoa, sähköisten infrastruktuurien puolelta vähän tällainen ehkä toisenlainen näkemys tähän. Ajattelin kuitenkin jatkaa Eeron niin kuin vertauskuvasta tästä puusta. Herätti mielikuvia, mä tykkään olla metsässä tähänkin aikaan vuodesta. Ja tuli mieleen tämmöinen vertauskuva, että miten niin kuin kaksi tavallaan karikatyyristä mallia siitä, että miten tohtorin koulutus voisi järjestää. Toinen on semmoinen, että sanotaan, että tuolla on pimeä metsä, läipä sinne ja tuu jonkun ajan kuluttua takaisin ja sitten katsotaan, että ketkä tulee sieltä takaisin ja vielä ehkä järjissään ja sitten annetaan leima päälle. Tai toinen on sitten, että kädestä pitää nyt taluttaa siellä metsässä ja sanotaan, että okei, tuossa on tämmöinen jyrkä, niin sinne ei kannata mennä. Sitten tullaan takaisin ja sitten kysytään, että mitäs tässä nyt oikein tapahtuu, opittiinko tässä jotakin. Ehkä voisi ajatella, että infrastruktuurin puolella tai sähköisen infrastruktuurin puolella se näkökulma on ehkä semmoinen, että pyritään tarjoamaan välineitä sinne synkkään pimeään metsään, jolla sitten pystytään ehkä vähän paremmin löytämään sitä uutta ymmärrystä sieltä. Että voisi sanoa, että annetaan sille sitten ajantasainen kartta, ehkä joku kommunikaatioväline, jolla se voi toisten samassa tilanteessa olevien kanssa tai ehkä vähän kokeneempienkin kanssa viestiä. Otsalamppu, jota voisi sanoa vaikka, että se voi ehkä mallintaa sitä, että kannattaako just tuohon puuhun sitä omaa päätä lähteä lyömään, vai olisiko joku toinen ehkä sitä vähän parempi kohde ja niin edelleen. Eli tämmöisiä niin kuin, vähän niin kuin vertauskuvan kautta tätä ajatusmallia, mikä tässä nyt on taustalla. Ja ehkä sitten tämmöinen niin kuin, tietysti mielessä vähän karikatyyri tämäkin on, eli että malli, miten niin kuin, voisi ajatella leimata vähän tätä tutkimusmenetelmän historiaa, eli kokeellista, teoreettista, ja nyt on alettu puhua yhä enemmän näistä laskennallisesta ja informaatioperustaisesta menetelmästä. Ja siinä ehkä sitten voisi sanoa, että tämmöinen niin kuin näkökulma on se, että jos halutaan niin kuin yhteiskunnassa laajemminkin saada tämän tutkimus-, kehitys-, innovaatiotoimintaan potkua, niin nämä viimeiset vaiheet tässä, jotka tietysti on nyt vähän mielivaltaiset, että miten ne nyt sitten sanoo, että mitä ne oikeasti on, mutta että voisi sanoa, että jonkunlainen muutos siinä tavassa tehdä tutkimusta on tapahtunut tässä viime vuosina, vuosikymmeninä, ja tähän panostamalla voisi ajatella Suomi, ehkä erityisesti Euroopassa myöskin, olisi paljon mahdollisuutta nimenomaan siinä laajassa mittakaavassa tohtorin koulutuksessa saada sitä vaikuttavuutta, impaktia, joka sitten ehkä sitten mahdollistaa sen, että Suomi on hyvässä asemassa elinkelpoinen yhteiskunta tulevina vuosikymmeninä myöskin. Eli kaikille aloille tällaista uutta osaamista potkua, niin teollisuuteen, yhteiskunnan erilaisiin välttämättömiin prosesseihin kuin sitten tänne itse tutkimukseen sisälle. Ja tosiaan niin tämä nuorten tutkijoiden porukka on avainasemassa tässä. Muutamia esimerkkejä vaan tässä, mutta ehkä voisi sanoa sellaisia niin kuin tavallaan asioita, mitä siellä tapahtuu, on, että siirtyminen tieteenalalta toiselle tai niin, että tietyn tieteenalan metodiikkaa hyödynnetään toisen tieteenalan probleemoihin, niin sitä tapahtuu yhä enemmän ja enemmän. Eli voisi sanoa, että tämmöinen raja-aitojen kaatuminen siilosta pois laajempaan, vapaampaan tutkimukselliseen toimintaan, niin se on mahdollista yhä laajemmassa mittakaavassa. Sitten se, että käytetään esimerkiksi mallinnuksen menetelmiä hyvin laajasti eri alueilla. Esimerkiksi sanotaan kemian teollisuuden prosessista tehdään ympäristöystävällisiä sitä, että mallinnetaan niitä ilmiöitä siellä ja saadaan sitten sitä kautta sitä laajaa yhteiskunnallista vaikuttavuutta. Yksi mielenkiintoinen ja haastava, erittäin haastava alue ja Suomessa ehkä myös aivan erityisesti haastava on tämä tutkimusaineistojen saatavuus. Tuossahan oli kuukausi sitten Helsingin Sanomissa paljonkin kirjoituksia siitä, että miten järjetöntä nämä käytännöt monella alueella on tutkimusaineistojen haltuunottamisessa. Sanotaan, että tämmöinen projektin rahoituskausi päättyy ennen kuin ne aineistot saadaan sen projektin käyttöön. Eli monta vuotta voi kestää ennen kuin pääsee niihin aineistoihin käsiksi. Ja tässä tämä sähköinen infrastruktuuri ainakin voisi todennäköisesti aika lailla parantaa sitä tilannetta, päästään oikeasti tekemään tutkimusta, eikä vaan pyöritellä peukaloita. Ja se on monella alalla, jossa nyt on juuri tämä sanotaan kokeellisen tai esimerkiksi yhteiskuntatieteessä, jossa on paljon aineistoja, joihin pitäisi vain yksinkertaisesti päästä kiinni, niin sen se mahdollistava tekijä. Ja sitten tietysti yksi vielä, ehkä tässä tämä moottori, esimerkki on hyvä siinä, että tämä niin kuin ohjelmistotyökalujen avoimen lähdekoodin ohjelmistojen saatavuus esimerkkinä. Eli tällaisia välineistöjä, että ei aina keksitä sitä ympäristö tai sitä välinettä tai tutkimus tarvitsemaan niin kuin, työkalua uudestaan, vaan hyödynnetään yhdessä, kehitetään niitä yhdessä, luodaan niitä käytäntöjä kansainvälisesti muiden kanssa. Ja voisi sanoa tässä semmoisena lähtökohtaisena ehdotuksena tai ajatuksena voisi olla, että kun täällä nyt puhuttiin siitä, että Eurooppa ehkä on
pääsemässä sellaiseen niin kuin esimerkki alueeksi, jossa voidaan, että on luotu hyviä ajatuksia, hyviä käytäntöjä tohtorin koulutukseen, niin tietysti sitten pienen valtion, kuten Suomen, niin pitää kyllä asettaa aika korkea tahtotila. Mitä jos Suomi tulisi tunnettuna siinä, että Suomessa on maailman paras tämmöinen tohtorin koulutusjärjestelmä, Suomen mallia kaikki kopioisi. Ja tässä mun mielestä ihan oikeasti on mahdollisuuksia siihen. Ja yksi lähtökohta voisi olla se, että pyritään katsomaan se, että mitkä on ne asiat, jotka tekee tämän raja-aitojen ylittämisen mahdolliseksi. Mahdollistaa sen yhteistyö laajassa mittakaavassa, uudet oivallukset siellä tieteenlaillisilla rajapinnoilla. Ja me piirrettiin tämmöinen kuva, niin unohtui sanoa, että Pekka Manninen CSL:ltä on ollut tämmöisenä keskustelukumppanina tässä. Hänen kanssa on paljon jumpattu näitä ajatuksia. Hän vastaa meillä tästä meidän koulutustarjonnasta. Niin sellainen ajatus, että tällainen pohja, jossa on paljon yhteisiä taitoja, siellä on tällaista ihan perustaitoa, joka voisi sanoa, että ei ole mitenkään varsinaisesti nyt suoraan tutkijan tohtorin koulutukseen, vaan ehkä siihen, sen jäljestä tulevaan alueeseen, mutta että sellaista, joka sitten tuo ne mallinnuksen ja tietovarantojen hyödyntämisen taidot kaikkien saataville, niin että niitä voidaan yhdessä opiskella. Tässä on myöskin sitä vanhasta siiloutumisesta se ikävä puoli, että esimerkiksi terminologiat voi olla eri alueilla, ikävä kyllä, samasta asiasta käytetään eri termiä, tai sitä eri termiä käytetään eri asioista, eli sanotaan periaatteessa niin päin, että joku tarkoittaa sillä ihan toista kuin toisella alueella, mennään sekaisin. Mutta kun tuotaisiin tässä vaiheessa nämä yhteen, näitä menetelmätaitoja, tietovarantoja ja hyödyntämistaitoja yhdessä jonkun temaattisen asian puitteissa esimerkiksi opiskelemaan, niin se myöhemminkin onnistuu paljon paremmin, sitä yhteistyötä syntyy paljon paremmin jatkossakin. Eli ihan alusta liikkeelle näillä yhteisillä taidoilla. Ei niin, että siihen pakotetaan, vaan se tehdään mahdolliseksi. Ja sitten tulee näitä menetelmätaitojen oppimista siellä syvemmällä, pidemmällä, ja sitten mennään tänne erityismenetelmien puolelle. Eli voisi sanoa, että lähdettäisiin täältä alusta liikkeelle tällaisia ihan perusasioita, joita jo täällä mainittiinkin. Esimerkiksi tämä kirjallinen viestintä ei ole mikään niin kuin triviaali asia oppia tällaisia asioita, akateemisen kirjoittamisen perinne, vaatimukset, ne on aika haastavia. Ja tällaisia asioita, mutta tähän me nostettaisiin esille esimerkiksi numeeriset menetelmät, datanhallinta, tällaiset asiat, jotka on joka tieteenalalla näinä päivinä yhä keskeisempiä ja tärkeimpiä. Ne myöskin mahdollistaa sen tieteenalalta toiselle siirtämisen tai siirtymiseen. Ja siihen sitten tällaisia niin kuin ehkä meidän näkökulmasta sitten vähän pidemmälle meneviä asioita. Ja loppukädessä sitten voisi sanoa, että tässä tulee tällainen poikkitieteellisen yhteistyön kontaktien mahdollisuus. Ja voisi ajatella, että tässä on niin kuin eurooppalaisten suuri tilaisuus päästä tällaista rakentamaan, mutta että ehkä voisi ajatella, että kansallisesti ainakin pienellä maalla niin pitäisi olla niin kuin, nähdisin aika houkuttelevana lähtökohtana tällaisen yhteisen toiminnan, mahdollistavan toiminnan rakentamiselle. Ja voisi sanoa, että tässä mitä voitaisiin saada aikaan ehkä, ja voisi sanoa, että jos tästä tulisi tämmöinen niin kuin Suomen malli tai maan tapa, jota niin kuin kaikki referoisi, eli että olisi tällainen tiedealat ylittävät koulutusjärjestelmässä yhteisissä taidoissa, ei niin, että kaikki pakotetaan samaan muottiin, vaan että tehtäisiin mahdolliseksi oppia yhdessä asioita. Kontakteja, verkostomista, yhteistä kieltä luotaisiin. Sitten tietty koherenssi siinä opetussisällössä, eli että ei turhan takia käytetä sitten eri termejä samasta asiasta, tai samaa termiä tarkoittaa aivan eri asiaa. Ja siinä just tämmöiset materiaalin yhteensopivuudet ja kokonaiskuvan suunnittelut, puhumattakaan ihan perusasioista, niin kuin yhteistyöalustoista, kommunikaation välineistä, joilla nämä tutkija koulutettavat tai tohtorin koulutettavat sitten keskustelee, luo sitä uutta ymmärrystä. Ja tässä nyt on tietysti mahdollista myös, että tietysti meissä järkeistetään, että ei tässä nyt ihan myöskään sitä kannata jättää huomiota, että kun poistetaan joitain tämmöisiä raja-aitoja, niin myös ehkä voidaan tehdä tehokkaammin tätä, eli kustannussäästöjäkin voisi syntyä tätä kautta, jos on yhteen toimivia työkaluja, päällekkäisyyksiä, tarpeettomia päällekkäisyyksiä voitaisiin päästä poistamaan. Eli voisi sanoa, että meidän näkökulmasta ihan niin kuin vaan viimeisenä kalvona, niin tämmöinen tietty linjausasia, eli olisi hyvä, että nämä asiat tunnistettaisiin tärkeäksi jo siinä tohtorin koulutuksen alkuvaiheessa ja siitä sitten syvemmälle. Sitten tämä e-infrastruktuuri, sähköinen infrastruktuuri, me nähdään se mahdollistavana tekijänä, eli että tämä mallinnus, tietovarantojen käsittely, jos tämmöiset turhat esteet sen tutkimuksen etenemisen tiellä, niin poistettaisiin. Kaikki tutkijat saisivat ne siirrettävät taidot. Tällaiset, jotka sitten myöskin kansainvälisessä mittakaavassa on niitä keskeisiä. Ja myöskin voisi sanoa, että kun se sitten se tohtorin koulutusvaihe on ohi, niin se mahdollistaa myös laajassa mittakaavassa muuallakin kuin siinä professoriputkessa, niin sen opitun osaamisen hyödyntämisen
niin yrityksen, yrityselämän kuin yhteiskunnan palveluksessa. Ja sitten tietysti tämä, että tässä myöskin pyrittäisiin siihen, että tämä olisi todellakin yhteentoimiva niin eurooppalaisella tasolla kuin sitten Suomen sisällä. Joo, kiitos.